Vasemmistoliitto ja Paavo Arhinmäki, ole hyvä. Hyvät ystävät, meitä ei taivaalliset sadetykit pysäytä, eikä meitä salamointi pelota. Hyvät ystävät, me olemme tänään tällä valtavalla joukolla, niillä ihmisillä, jotka ovat näiden 2 tunnin aikana marssineet ulos työpaikoiltaan, osoittaneet, että suomalaisille, kovaa työtä tekeville, tavallisille ihmisille ei mikä tahansa käy. Hyvät ystävät, työnainen ja työmies on palkkansa ansainnut. Se on ansainnut lomansa ja ennen muuta on ansainnut silloin kun on sairaana, niin sairastaa kotona. Hyvät ystävät, Suomen ongelma eivät ole liian suuret palkat. Kuinka moni teistä saa liikaa palkkaa? Meidän suurin ongelma on työpaikkojen puute, investointien puute. Kelamaksun poistolla aikoinaan työnantajat saivat miljardin euron kädenojennuksen. Silloin luvattiin työpaikkoja ja investointeja. Kun yritysten maksamaa veroa alennettiin, luvattiin työpaikkoja. Mikä oli tuloksena? Lisää YT-neuvotteluja, lisää massairtisanomisia. 10 sekkaa. Kysymykseni hallitukselle kuuluu, kun nyt ollaan ottamassa pois 3600 miljoonaa euroa työntekijöiltä ja antamassa se työnantajille, niin kuka teistä uskoo ja uskooko hallitus, että ne laitetaan työhön eikä entistä suurempiin osinkoihin? Kiitos Paavo. Kiitos puheenvuorosta.